Perttu Rönkkö, First 31.7 luokan voitto, onneksi olkoon. Kerro viikonlopusta, on nyt reilu 2 vuorokautta, kun tulitte maaliin, niin kerro lyhyesti, miten Suursaaren kierto oikein luonnistui ja miten te suoriutitte voittajaksi. No kyllähän tänä vuonna oli tosi kiva kisa siinä mielessä, että oli vauhdikas kisa sen alun pienen thrillerin jälkeen, missä odotettiin tuulta ja niin lähti heti startista mukavasti, että päästiin siitä heikosta tuulesta aika mukavasti irti ja oltiin itse asiassa 4 minuutin kaulalla siinä Ramtsovilla menomatkalla, mutta ensimmäisen yön aikana sitten pimeässä vähän pari shiftiä meni ehkä väärinpäin ja pudottiin pari sijaa siinä Suursaarikiertoon, mutta onneksi oltiin siinä kärkiryhmässä, että se ensimmäinen korttien jako siinä ekan yön aikana meni hyvin. Toki täytyy sanoa, että se oli ihan pitkä rankka yö se kryssi, mutta saaren takana päästiin sitten iskeä kiinni näiden parin kolmen ekaveneen kantaa, ohitettiinkin sitten yksi vene ja noustiin kolmoseksi ja oikeastaan siinä asemassa tultiin sitten tämä pitkä spinnullekin takaisin, että oli hieno ajalla, firsti kulki varmaan keskimäärin 9 solmua siinä pitkällä spinnullekillä ja suurimmat nopeudet oli siellä 13 solmun pinnassa, että mahtavaa ajelua, oli kerennyt vähän aaltoa nousta siinä ja sitten me päätettiin, että me levätään hyvin, me oli kierrätetty vahtivuoroja sillä tavalla ja ehkä oli vähän hävitty siinä kryssillä sillä, että oli levätty jo kaikki oli laidalla, mutta me oltiin tosi skarppina siinä lopussa ja sitten kun tultiin Ramtsovilta kurvattiin takaisin, me ajattelin, että nyt me vedetään tämä kisa niin kuin kovaa ja me tultiin kyllä selvästi kovempaa kuin muut veneet. Siinä ohitettiin pari venettä ja tultiin sitten ihan tiiviinä pakettina maaliin ja selvittiin sieltä ykköseksi. Mites kausi jatkuu tästä eteenpäin? No totta kai Hangon rekatalla, että odotetaan, että säät vähän lämpenee ja tulee rantaan ehkä vielä enemmän ihmisiä katsoa kisoja, vaikka täällä on kyllä mun mielestä niin kuin Hangon rekatan jälkeen niin kuin selkeästi paras meininki täällä Haukilahdessa, että täällä on tämmöistä urheilujuhlan tuntua ihan parhaiten niin kuin saatu tämän stadin päähän rakennettua, että erittäin hyvä, mutta Hankoon mennään ja se on 3. rankingi meillä ja sitten sen jälkeen meillä on Suomen mestaruuskisat vielä firsteillä ja käydään vielä vetää Tallinnan reissi. Ei muuta kuin lykkyy pyttyy ja me törmäillään Rantsussa. Näin me tehtiin.